Vaari otti hatun pois pientä. No niin, tässä on vanha ajan... Terve puha. Tässä on vanha ajan perunanlaitto. Kuka ei ole ennen tämmöistä nähnyt, niin... Nyt näkyy. Tässä on uvis mua, niin... Nää tullaan peitten jälkeenpäin. Pitää tuolla oikealla konnalla. Uvis mua on niin... Tää on kovaa vielä, niin se ei eden peitä vielä. Vaari viskas hatun piästä. Elä myssyä viskoa piästä, kun kylmä on. Hyvä, että hoppu piässä on niin. Hopi. Piässä helpolla nyt tässä. Joko ne tuota... Löytyy pidentää tiedä. Tuollahan valammeita on voikunkat jo. Tuolla lentää höytyviä. Ne uusi mua on kova tää on. Joo. Tämmönen keli täällä on. Peruna on muuttunut, peruna mua. Ennen se oli tuolla... Tuo vanhan saunan takko. No niin, eiköhän tää riitä tässä. Palataan, toivottaa hyvää sattua. No niin. Palatti. Minni, mitä se tänne on tullut? Työjohto on paikalla. Työjohto. Pelkä vaan raktorin työjohto. No niin. Katsotaan tuo multahommo vielä jälkikäteen tässä. Tuolle. Tuon hänkin peruna. Otetaan vauhta pois. Toinen on puhunut. Toinen nyt tuossa. Joo, tää on puheen niin kuuluu äsken, että tää on uusi mua on, niin tässä on tuota... Eikä ole jyrsimellä käyty läpi, niin siinä on tuota turvetta. Turvetta on kovasti. Hyvin se tällenkin käypi. Tästä lähtee perunan kasvamaan nopeasti. Lämmin mua on.
ja kuokki. Ihan kun tää ylävä on tässä. Nää ylävä on, niin ei se vessa vaikuttana mitään tähän. Siinä on hyvän näköinen mua kuokkeutu. Katsotaan toi. Muita rupesin peittämään tuosta. Poto pitää saa piilla. Poto pitää saa piilla sitä varten, kun tuosta siinä on tämä aurinkon pistos tullut lomuiden perunoihin. Aurinko kun saa pituta, niin sitten se menee pilolle. Menee vihreäksi. Minkä se otti tuonne päälle? Joo. Auringon polttami perunoita ei saa syödä, ne antaa kuume. Muistakkee se, mä tämän poistu. Punaista saikin palan tuosta. Muistakkee se, punaista perunoa ei saa syödä. Niitä on vihreäs muuttunut. Tuosta on isoan kiven tuonne painos. Joo. Kylläpä tullaan suorat penkit ja sirot. Tuonne putosi kanssa yksi peruna putosi. Nyt mä lähden ottamaan pois sen. Tuosta putosi. On täällä muutamia. Ei saa kirota. Puski sanoo, pee kova mua on. Kyllä tää Lapion mies jättää tohdis. Tää on ihan hyvä. On näitä muutamia täällä peittävillä. Massikka pelovaa nyt. Uvet suorittimet siinä on nyt ja siirtopumppu uusi ja öljyt ja joo, siihen tuli uvet nuo.
polttaa ne soittimet, tuli uudet, niin nyt ei vuuva. Joo, mutta tähän loppukevennys tuli tämä Tie jäätty kuskilta kuulumaan. Vielä on kuuma ihan. Joo, loppukevennys tähän. Joo, me lähden kahville nyt. Ei saa tiedä, illas tullut sade tänne. Joo, no niin, toinen kevennys tähän. Tätä vähän tuli tämä multaas vielä. Tuolla odottaa heinän odottaa pois sitten tuolle myöhemmässä vaiheessa. No niin, kiitos vaan. Ei muuta. Moi moi.